Aapelilta lähti siipi ja joku kolaa mun perseeseen. Melkein osuu sinun. Eiköhän se ollut toi Zetu. Ainakin se oli tossa hiljaa ajoa. Mä olisin varmaan seitsemäntenä nyt. Enpä oo kun mä oon viimeinen. Meni, sillä meni ihan selkeästi siipi. Mitä vittua täällä tapahtuu? You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths per lap. Okay, gap ahead is 1.9 seconds. Nice move. Good job. Ui, iljetyspin. En vaan edes pääs tohon. Komeeta racingia kyllä, täytyy myöntää. Mulla ei niinku, on se vaan ajaa seinään, koska ei mua kiinnosta yhtään enää ajasta. Sisä. Siinä on Sippala backmarkerina. Vittua. Aa, ja mä en saa... Aa, okei. Tää ei oo terveellistä! Jää se radalla se auto. Virtuaalinen. Minkä takia? Mä spinnasin. Kato joo. Varmaan sen takia. Paas ui saatana. Vittu mä näin noin nuolet tuolta. Nappula tuli ihan vitun syvää. Se kävi varikolla. Ui hei. Paskat mennäs tulla hoosantossa. Safety kaari. Softi alle. Softi alle. Tämä on kuin 19.18.
place on this compound. No nyt ei saa 9 sekuntia enää pois kotiin. Ihan kai oli niin vaikeeta tuo ajaminen, kun oli siipinen rikki, enkä tajunnut edes. Jeffi sanoi, try to stay with him, he might make a mistake. No se teki jo. Nyt on vittua. Tää varmaan kuudennetta kertaa switchbackia nappulalle täällä. Ui saatana! Tää tällä kertaa. No siihen meni mun ysisiä, koska toi tota noin niin... auto ei jarruttanut tossa näin vitu. Totta noin nyt niin on kanttarin päällä. No niin. Niin PGS käyttää. Harmi, että tässä kohtaa. No saan mä vielä yhden sijaan tästä näin. Tosin Eeli varmaan saa mut kiinni. Okei, tässä kovin paljon enää kierroksia, kaksi tai puolitoista, niin... No ei sitten! Ei oo pitoa tossa enää.